Hyvät katsojat, tänään paneudumme kotimaiseen poliittiseen ilmiöön nimeltään kokoomuksen erikoisperse. Mikä se semmoinen erikoisperse on? Onko kokoomuksen mahdollisesti syytä luopua siitä? Näihin kysymyksiin saamme vastauksen seuraavien muutaman minuutin aikana. Keväällä 2023 kokoomus juhli vaalivoittoaan kuin teekkari huhtikuun 30. päivänä. Kokoomushan purjehti vaalivoittoon tämmöisellä vastuullisen taloudenpidon teemalla. Tämmöisen kaksipäisen keihän kärkinähän oli valtion talouden kulukuuri sekä verotuksen keventäminen. Kansalaisillahan suorastaan silmät kostui vaaliiltana, kun vaalitulos alkoi olla selvä ja Orpo käveli sinne omiensa eteen. Orpohan lausui ehkä jopa tämän vuosikymmenen voimakkaimmat sanat. Ne menivät näin. No niin, tiedättekö mitä? Tuli iso voitto. Nyt kohta 2 vuotta ollaankin saatu seurata, miten hallitus on runnonut valtion taloutta suorastaan niin kuin moottorisahalla. Mun mielestä ei olekaan ollenkaan ihmeellistä, että vasemmisto on jopa puhunut koko tämän hyvinvointiyhteiskunnan romahtamisesta. Tämä nähdään itse asiassa ihan konkreettisesti, kun käydään katsomassa valtiovarainministeriön sivulta valtion budjettia. Katsotaanpas. Joo. Katsotaan. Hetkinen. Siis mitä? Täällähän on menot vaan noussut. Tuolla on varmaan tilastoissa jonkunlainen virhe ja kyllähän toi nyt hallituskin toisaalta toteaa aina, että noin Marinin hallituksen hännät siellä vielä näkyy tietysti. No kuluja ei ole nyt ehkä karsittukaan ihan sillä lailla kuin luvattiin, mutta kyllähän nyt veroja kuitenkin on kevennetty. Eihän nyt jos 2 keihäänkärjellä mennään vaaleista läpi, niin eikä niitä nyt molempia voi pettää. Kurkataan Veronmaksajan keskusliiton arviot palkansaajien veronprosentin muutoksessa vuodesta 24 vuoteen 25. Katsotaan, joo. Siis mitä? Siis täällähän on vaan 5 tuloluokkaa, varmaan 30 tuloluokasta, joilla verotus kevenee. Siis tää nousee kaikilla muilla. No ite en tietenkään näihin mihinkään luokkaan kuulu, missä se ehkä jopa kevenisi se verotus. Mikähän juttu Nolparilla on, noit varmaan kiinnostaa aika paljon. Johan ne korotti alvejakin äsken. Henkilökohtaisesti toi alvien nosto muuten osui jonkun verran nihkeeseen saamaan, kun tässä on tämmönen talonrakennusprojekti käynnistynyt juuri tänä syksynä. Mutta ei kai tässä nyt auta sitten kun maksaa. Luultavastihan nyt tähän tulisi joku hallituksen edustaja selittämään, miten tää hallitustyöskentely on tämmöistä niinku kompromissien tekemistä ja kyllähän meillä tuo polttoainevero muun muassa ensi vuoden alusta, niin sehän tulee kevenemään, että jos on sitten noin päästöluokat tommosia ja tommosia. Ihan sama. Mene pois, kiitos. Jos minun pitäisi veikata, niin luultavasti aika moni kokoomuksen äänestäjä ei ole kovin tyytyväinen tähän tämänhetkiseen tilanteeseen. Toisaalta eikö tämä tarkoita, että vassareittehän pitäisi olla nyt tyytyväisiä tähän tilanteeseen? No ei tietenkään tarkoita sitä asiaa. Hallitushan antaa jatkuvasti Petteri Nummelinin tavoin semmosia kirurgisen tarkkoja lapasyöttöjä vasemmiston lapaan. Oli sitten kyse asumistuista, sairauspäivärahoista tai vaikkapa sairaaloiden yöpäivystyksistä, niin oppositio kiittää ja kuittaa. Hallituksen strategiaksi on muodostunut, että kajotaan semmoisiin mahdollisimman kontroversiaaleihin kohteisiin, joka suututtaa mahdollisimman paljon ihmisiä. Mutta tehdään samaan aikaan niihin niin pieniä viilauksia, että sillä ei ole valtion budjetin kannalta mitään merkitystä. Suututaan siis mahdollisimman paljon ihmisiä, mutta jätetään ne positiiviset vaikutukset mahdollisimman lähelle nollaa. Keskustallahan on siinä mielessä ikävä asema, että kun he yrittää olla kaikkien kavereita, niin silloin kun he kumartaa yhteen suuntaan, niin ne pyllistää toiseen suuntaan. Tämähän on tämmönen klassinen vertaus siitä, miten kaikkea ei voi miellyttää, mutta toisaalta myös se kuvaa aika pitkälti tämmöistä ihan niin kuin politiikan ydintä. Ja tästä pääsemmekin viimein siihen kokoomuksen erikoisperseeseen. Jostain syystä kokoomus on valinnut semmoisen linjan, että sen sijaan, että pyllistettäisiin vaan sinne vasemmalle, niin pyllistetään myös omille. Joitakin ne vielä onnistuu siinä yhtä aikaa. Kokoomuksen ei edes tarvitse syöttää näitä edellä mainittuja lapasyöttöjä sinne vasemmalle, koska vasemmistohan on vihainen joka tapauksessa, riippumatta siitä mitä oikealla tehdään. Koska toi vasen puoli kansasta on joka tapauksessa kokoomuksen ulottumattomissa, niin haluaisin nyt, että joku selittää minulle tämän kokoomuksen politiikan hyötyfunktion. Poliittisen itsemurhan tekeminenhän olisi sinänsä kunnioitettavaa, jos se tehtäisiin esimerkiksi valtion taloutta pelastettaessa. Jos tästä politiikasta ei hyödy valtion talous, ei poliittiset kannattajat eikä poliittiset vastustajat, niin kysyisin oikeastaan, että onko tässä kysymyksessä ollenkaan politiikka vai jonkunlainen avantgarde-esitys, jossa katsoja kysyy lopuksi, että oliko tämä komediaa vai tragediaa.